Oikein hyvää päivää ja tervetuloa Renen retket YouTube-kanavan ensimmäiselle videolle. Meillä on tänään luvassa kokkailua, retkeilemistä, vähän kävelemistä ja pidetään kivaa luonnossa. Kerron vähän omia kokemuksia retkeilystä ja tämmönen vähän lämmittelyvideo näin ensimmäiseksi. Kerron myös videossa lempireseptini retkikokkailuun ja vähän kerron tavaroistani, mitä minulla on mukana ja niin edespäin. Mutta pidemmittä puheitta ei kun videon pariin. Nyt ollaan päästy sitten meidän reitille niin sanotusti. Ja tässä olisi sitten semmonen kiva aika pitkä ylämäki. Et me ollaan tällä hetkellä täällä paikassa Haukkalampi, jos tietäjät tietävät tämän paikan. Ja tänään olisi sit tarkoituksena vetää semmonen ehkä vähän päälle 15 kilsaa. Tosiaankin täällä on aika liukasta. Kun kelit on just sitä, että on alkanut lämpenee, niin sitten nää ei oikein, siis lumet on sulanut, mutta jäätä on paljon. Ja mulla on myös kovapohjaiset kengät, vaelluskengät, niin näiskään ei pidä superhyvin noi pohjat, et liukastuu helposti. Mut kyllä tää tästä menee. Ja sitten kun me mennään nyt tänne päin, niin täältä me päästään takas tuohon Haukan kierrokselle. Ja sitten sieltä me lähdetään kohti Isoholmaa. Ja kierretään Isoholma, joka on aika tuttu paikka. Kans ollaan menossa sitten tonne Holma-Saarijärveen, joka on vielä tutumpi, että siellä ollaan niinku aina totuttu olemaan ja se on tuttu paikka se. Tällä kertaa ajattelin vaan tehdä päiväkeikan, koska mä en nyt miettinyt lähteä yöksi, koska kuitenkin mulla on tossa koeviikko samaan aikaan, niin pitäis ehkä lukeakin. Katsotaan. Luvattiin, että olisi ollut sadetta ja tosi pilvistä, mut nythän täällä on toki pilvistä, kun me ollaan tässä niinku tommosen kukkulan takana. Mutta muuten ei oo kyllä niinku niinkään paha. Tää taitaa olla itse asiassa liito-oravan metsä. Ja tää saattaa näkyä liito-oravia. Ja tiesitkö, että Nuuksion kansallispuiston tunnuseläin on liito-orava? Aika siistiä. Ois aika makeeta, jos semmosen löytäis. En usko, että niitä nyt tällä hetkellä talvella tai no niin, näin niinku keväällä vielä niin paljon näkyis, mutta kuitenkin on muuten hieno jyrkkä siinä. Tässä on kyllä tosi liukasta. Et mun pitää vähän kierrellä, kun otin nyt sit vähän haasteeksi, kun on tämmöset kengät, niin saadaan vähän haastettakin tämmöseen. Tuli ensimmäiset ihmiset vastaan tuossa. Oli koirakin mukana. Käydäs katsomassa, tässä oli kans kiva ylämäki. Käydään kattoo tuossa ylhäältä nopea. Ai että. Nyt voi muuten oikeesti olla ihan hienot tässä Haukkalammalla. On kyllä maisemat. Aurinkokin. Täällä kelpaa olla. Vähän muussia, mutta tässä on niinku ihan kunnon keväistä tietä jo, että polkua pääsee jo painamaan. Ei tässä ollut enää kauhean kauan tuohon Isoholmalle. Ai että. Näyttää aika kovasti siltä, että toi puuliiteri on taas tyhjillään. Oli silloin viimeksi, kun täällä olin. Meinaa varmaan sitä nyt, että ei varmaan sitten puita tekemään. Huolto on päättynyt. Tommonen
polttopuita 2 kilsan päässä. Se on kuule tämmöstä välillä. No mutta meitä se ei haittaa, koska meillä on retkikeitin. Me tehdään sillä meille pikkupöperöt. Isompi pöperö, eli mun klassinen, se tehdään sit vasta illemmalla. Mut nyt me tehdään vähän erilaista sapuskaa. Lähtee tämmönen. Taas sit siihen sen kanssa ruokia. Mä otin 3 noita, kun ne on kaikki tämmösiä jämiä. Näkyy tilanne aika hyvin. Näytän teille mitäs muuta me syödään tässä samalla ton Megaforcen lisäksi. Perus joka retken tärkein, eli jauhelihapizza Saarioisten. Mutta tätä me ei syödä pelkästään tällaisena, vaan me laitetaan tää tohon vähän lämpenemään siihen retkikeittimelle. Ja niin, sit saadaan pikku pöperöt tähän väliin ja no aletaan sit vaan laittamaan hommia kehiin. Tää mikä mulla on, niin tää on retkikeitin. Eli toimii sillä tavalla, että avataan tämä. Oliks täällä nyt varmasti tarpeeksi? Kyllä täällä nyt. Toivotaan niin. Etsitään vähän tasaisempi kohta. Toi on ihan tarpeeksi hyvä. Laitetaan sitten tähän. Kääritään se, pyöritään tähän. Laitetaan siihen niin ja siinä se nyt lämpenee hetke. Ja samalla voitais tässä itse asiassa avata tämän ystäväisen. Retkisporkki. Eli tämmönen missä on lusikka ja myös haarukka. Toki on myös semmosia missä on veitsi tässä, mutta se veitsi nyt on mun mielestä aivan turha. Saatiin jo, toi on aika kova ja jep. Kato kun saatiin nyt pohja sit heti niinku tämmöseksi, että on niinku, oli vähän erilainen pohja äsken. Ja nyt on niinku selkeästi semmonen, että on ollut niinku lämpimässä. Ja on paljon paremman makuinen. Tässä on niinku ihan kunnon pohjakin. Näyttää jo niinku oikeesti kunnon. Että ei tarvitse kylmää ruokaa syödä kylmässä. Aletaan pohtimaan sitten, että mihin suuntaan jatketaan. Mä voin näyttää tuosta kartasta, että mistä ollaan lähetty ja mihin ollaan nyt menossa sit vielä. Joo, eli tosiaankin näytetään vähän, että mitäs reittiä me ollaan menty. Me tosiaankin siis lähettiin tuolta ja mentiin reitti 2000 tuolta tonne. Jatkettiin tänne päin. Tossa kohtaa me jatkettiin vielä vähän matkaa ja tosta me taidettiin kääntyä tähän ja sitten me jatkettiin toho ja mentiin tuolta tänne ja nyt me ollaan täällä, eli Isoholma. Tarkentaakohan toi. Isoholma. Jatketaan matkaa ja mä pakkaan tästä nämä kamat ja katsotaan sitten. On taas tavarat päällä. Tästä päästään liikkeelle. Kiertämään Isoholma ja sitten sieltä Holma Saarijärvelle ja ehkä katsotaan jos Korpinkierroksenkin kiertäisi, niin sit se olisi niinku kokonaisuudessaan aika hyvä reitti. Mut joo, jatketaan. Tässä on pikku veden ylitys. Onpahan melkoinen. Kävin kattoo tuossa rannassa ja sieltä ei olisi päässyt mitenkään. Mutta tästähän voi vaan hypätä yli.
Se meni helposti. Kyllä tää kierros meni aika nopeasti, niin me ollaan jo kohta niinku kierretty tää koko homma, jos näkyy. Tuolla me oltiin niinku syömässä. Niin on kiersin niinku tuolta takaa tänne. Nyt ollaan jo tässä. Et kohta puoliin päästään takas taas sille pääreitille ja puskat tulee mukaan. Ja sitten katsotaan mikä meno. Tässä on mennyt jotain tonne jäälle. Sinne mä en oo kyllä menossa, sinne ei oo enää asiaa. Se on jo niinku kyllä ihan long gone. Pidän tässä pienen hengähdystauon ja kusitauon ja niin edespäin. Sitten me jatketaan matkaa tuonne. Mä tulin kans sieltä. Mä tulin niinku tuolta. Nyt me jatketaan tonne päin. Mä ajattelin, että mä olisin mennyt tohon, missä on siis semmonen pieni leirintäalue. Tai no semmonen, missä on niinku semmonen kaari, missä sit on esimerkiksi keskellä on tulipaikka ja tämmönen. Mutta sit mä ajattelin, että mikä järki mun on siihen mennä, että pidän vaan pikku tauo. Otan esimerkiksi tän untuvatakin pois, kun tuli kuuma ja niin edespäin. Mä vedän nyt hetken kanssa tälleen ilman mitään takkia tai muuta, koska täällä on oikeesti tosi niin kun, täällä on lämmin ja hyvä. Jos mä kävelen kanssa koko ajan, niin siinäkin tulee kuuma. Ei kun vaan matkaa. Se kutsuu periaatteessa nyt kevään ensimmäiseksi retkeksi, koska useinhan nyt sanotaan, että niinku maaliskuustahan periaatteessa alkais kevät. Ai. Alkaa tässä kyllä pikkuhiljaa taas olla janoja. Vähän hiukoo, että olisi ihan kiva syödäkin jotain. En oo tosiaankaan ite ollut näillä mailla ennen. Tää on vähän pidemmällä, missä mä oon yleensä ollut. Et me nyt kierrättiin vähän semmonen kierto. Että säikähi. Tosta meni olikohan noin niinku naarasmetsoja. En oo ihan varma, mutta oli tossa niinku. Ja ne pyrähti lentoon. No mut toi oli semmonen pikku ylläri. Pientä tommoista huminaa. On aika kiinnostavaa. Kuulin jo kaukaa tämän. Tää on vähän lähikuvaa vielä. Päädyttiin sitten vahingossa jonkun järven rannalle tätä mönkien reittiä. Taisin mennä jostain käännöksestä väärin. No mut mä katsoin nyt, että siis pitäis mennä periaatteessa vaan tonne päin. Niin ehkä mä kierrän tätä reunaa. Ja löydän sitten sinne. Täälläpä mä kävelen. Ollaan sit niinku vähän maastomeininkiä kanssa, mutta tästä tuleepi polku. Tehdä mitä mun klassikko pesto rosso tonnikala pastaa. Voi tulla ihan kivaa, niin aletaanhan vaan tekemään. Aloitetaan nyt sillä, että laitetaan tuli päälle. Vettä vähän tänne. Odotetaan, että vesi kiehuu. Nyt kun tää vesi kiehuu, niin mä kaadan tänne makaronit. Tässä ne alkaa nyt olla kohta valmiita ja laitetaan sitten setit niin sanotusti tulille. Kaadetaan vielä nopea vedet pois.
tosiaankin, kuten huomaatte, tästä loppui akku. Joten me kuvataan loput sit näin. Mut tässä on siinä on nyt toi. Ja nyt me laitetaan tähän seuraavaksi, kun me jäätiin siihen, että laitetaan pestot, rossot ja kaikki muut hösselit, niin tehdään se nyt. Mutta kuitenkin pidetään vähän suokin. Okei. Avataan pestorosso. Näinnikkäästi. Mä en varmaan tuu käyttää tätä kokonaan, koska siinä ei ole mitään järkeä. Niin kaadetaan ainakin ihan hyvä mömmö sinne. Siinä on aika hyvä mömmö. Sitä jäi vielä vähän. Ja sit voidaan sekoitella. Siitä, kato. Jep. Sit voitais valuttaa nää. Kaadetaan nämä täältä tonne. Sekoitetaan vielä ja annan maistiaisarvion sitten heti kun on tän sekoitellut. On ainakin hyvin ruokaa. Näyttää kyllä oikeesti aika herkulliselta. Vaikka itse sanonkin. Käydään käsiksi vaan. Ai että. On tää vaan hyvä. Tässä on niin perusresepti. Makaroni, tonnikala, pestorossa ja olisi aurinkokuivatut tomaatit toki vielä. Tää on vaan aina niin hyvä. Ai vitsi. Suosittelen tekemään, jos menette retkelle, niin tätä. Otetaan teille vielä tämmönen radio, minkä mä sain synttärilahjaksi. Tää on aika... Ultra sisäänrakennetun estille. Tää toimii kans tässä on aurinkoenergia, että jos mä laitan sitä aurinkoon, niin sekin saattaa toimia. Sitten tässä on kans tämmönen vatkausjuttu, että jos mä vatkaan, niin siihen tulee lisää. Tässä ei toki oo paljon akkua mun mielestä sisällä, mutta aika siisti vehje samaan aikaan kun syötäs. Viimeisiä viedään. Siinä oli viika. Nyt on tyhjä. Nyt vaan matka jatkuu. On kamat kasassa. Ja niin. Vaatteet päällä, kamat kasassa. Leiripaikka on niin kuin puhdas. Nautitaan nyt vielä näistä hyvistä fiiliksistä ja muista, mutta joo. Alkaa tästä puhelimestakin kohta loppuu akku. Täällä sitä vielä mennään. Nyt ollaan päässyt reitin loppuun. Oli ihan kiva tämmönen nopsakka päiväretki. Kyllä tää on niinku parasta hommaa mitä tehdään, mutta joo. Jes. Eli ei kun vaan takas sitten kotiin ja kotona vielä lopettelut tähän. Nyt ollaan kotiin päästy ja nyt näytetään vielä nopea tähän loppuun, että minkälaisen reitin mä loppujen lopuksi menin. Lähettiin tuolta, kierrettiin koko matka tuolta, kierrettiin tuolla, syötiin safkat, kierrettiin toi ympäri. Mentiin täältä ympäri näin ja loppukilsamääräksi tuli 19,7, eli varmaan jotain 19 kilsaa, tää ei nyt näytä ihan tarkasti ja sitten oli vähän tämmönen. Kiitos kun katsoit ja laitahan kommenttia, että mitä haluatte nähdä seuraavaksi. Meikä tulee katselemaan niitä sitten. Mut joo, oli kiva kun katsoit ja nähdään ensi videossa. Boom!